Tervehdys. Hyvää maanantai-iltapäivää. Tässä on lähdetty vaimon kanssa vähän käppäilemään ja työpäivän jälkeen ja otettu nämä veijarit mukaan ja vähän mietitty tässä näin, että mikä olisi se ensi viikonlopun pääsiäisen matkakohde, että mihin lähdettäisiin kattelemaan, että onko niinku merenrantaa päin, että on Kustavi suunnalla vai Kristiina kaupunki vai olisiko Oulu vai mikä kohde sitten olisi. Mitä edes vaimo mieltä? Niin, aika vaikea kysymys. Kaikki on aika kivoja paikkoja. Ehkä vähän se Kustavimeren ranta ja nämä mitkäs nämä on, lautat, millä pääsis vaikka pyörä kanssa vähän toiseen saareenkin kattelee, niin voisi olla houkuttelevaa. Mutta sitten tietysti nyt tämä tämänhetkinen sääennuste on kyllä aika karu, että... Mutta eikö se sillä lailla, että eihän me nyt voi sit säädät valikoida? No ei me voi kyllä säät voi valikoida, mutta... Keli on mikä on ja viime vuoden pääsiäisenähän oli vesisadet, kun oltiin Kustavis Lootholmassa silloin. Se oli sit sitä, mutta en tiedä, Sikko kattoo tästä tän ympärille, se kattoo tätä paikkaa, mihin tässä nyt vähän kuvataan vielä näitä koissuleitakin. Siinä oikeapuolimainen on heta ja siellä se hali pahinelee tyypillisen tapaa remmikirjalla. Niin Sikko kattoo tätä tässä ympärille tätä Jämikangasmaastoa ja nyt kun tästä hiukan kävellään vielä, niin tässähän tulee tää meidän oma hiekkaranta, mutta siinä voi pääsiäisen jo päästä jopa kastautua. Niin, sitä kun kattelee. Niin. Sauna ja uinti kotirannassakin on tietysti vaihtoehto, no, mutta... Tuossa kun katsoo tota maisemaa, niin mikäs siinä? Kyllä täällä kelpaa on tää hiekkadyynien keskellä. Ihan hulppeet puitteet on tommosetkin. Nyt eipä sitä. Mutta se on varmaan semmonen, mitä me ei tarvitse nyt päättää. Nythän on hieno ilma ja vasta maanantai, et katsellaan sitä sit, mimmosta löytyy mitäkin säätä. Eipä tässä mitään, katsellaan nyt, kävellään tässä vähän, niin jos jotain pientä kohdet tulisi vielä täältäkin kuvattuun. Jos otetaan vielä, mennään tosta kohtaa tonne. Saadaan tuo biitsi oikein niinku kokonaisuudessaan kuvattua. Meidän perhepuisto uimalampi. Eikö se ole komea? On se. Se on kyllä vertaansa vailla uimapaikka. Kesäsi ja syksysi ja nyt toi pieni jääkansi ehkä vielä vähän kuitenkin. Karttaa vähän. Niin. Ei viitti ihan heti mennä uimaan. Kyllä. Ei mitään, katsellaan, jos tästä jotain vielä löytyy. Niin. Jaaha, me lähdetään Heta kanssa käymään vähän. Mennäänkö käymään vähän kattoos vähän? Eläinlääkäriin mennään. Joo, hyvä. Eikö mennään autoon? Mennään autoon, tule. Hei, Heta, tuu tänne. Kato. Joo niin. Mene sinne, mene vaan. No niin, tuu tänne. Juu, nyt ollaan lähdössä ton eläinlääkäriin vähän Heta kanssa vähän käydään katsomassa siellä. Pikku juttu käydään katsomassa. Joo.
Heta, istuskelet siellä vaan rauhassa. Lähdetään Kankaan päähän tästä. Tultiin kovalla kiireellä kotiin ja käydään pikaisesti siellä ja sitten jatketaan. Mutta ei mitään ihmeellistä. Toivotaan, että ei ole mitään sen vakavampaa, että pikku pyörtyilyy silloin tällöin. Mutta mennään nyt selvittää sit asiat niin kuin mikä on. Selvii hyvin nopsaa. Ei mitään isompia murheita. Saadaan vielä toinen henkilö tähän mukaan tähän autoon. Niin päästään lähteä. Ja siitä lähdettiin sit suhaamaan. Juu, näin se menee. Siitä lähdetään menee. Pikku hiljalleen. Ja nyt on lääkäristä palattu. Vai mitä Heta? Hyvältä tuntui, joo. Hieno reissu oli. Ei ollut mitään ihmeellistä. Kaikki kunnossa, vai mitä? Kyllä. Hyvä juttu. Joo, tosiaan tultiin takaisin. Mä toin tämänkin vielä kotiin. Mä toin tämänkin kotiin vielä sieltä reissusta. Ja ei mitään. Kaikki meni ihan ok, ei ollut mitään ihmeellisyyksiä. Saadaan jatkaa normaalisti. Hetatsi tuli tänne kotiin. Ja ei mitään, nyt tässä ruvetaan sitten miettimään, että mitäsköhän tässä tänään tekis vielä, että laittaisiko tuo tulille tuo auto tosta ja vähän rupeis pakkailemaan ja katsois, että lähteekö pääsiäisen johonkin vai onko vaan kotona, että antaa olla, mutta vois sen verran pienet vilkaisut, että siellä se lepäilee, rauhoittuu ja sitten semmoisen vois vielä katsoa, että menis tänään laittelee vielä tuolta vähän ilmaamaan noit lämmitysjärjestelmä letkuja ja siitä vois vähän katsella vähän siitä. Ja nyt sieltä tulee tää pienempi hyvä. Hali tuli katsomaan ja kovalla kiireellä nyt sinne. Joo, sinne pääsette. Sinne menee veijarit. Lähdetään sitten tänään vielä lenkille. Joo, pääsette sinne. Kyllä. Sinne saatte mennä ihan rauhassa. Loistavaa. Kyllä. Eli ei mitään. Tämä pitemmittä puheitta, niin jatketaan tästä tätä keskiviikko iltapäivää. Ei tässä mitään. Tai iltaa oikeastaan. Joo.